itse tuon nyt sitten terveisiä tuolta Euroopan eduskunnasta, eli europarlamentista. Ja laitoin tässä muutamia asioita itselleni ylös, ajankohtaisia asioita, mitä haluaisin teidän kanssa jakaa, tuodakseni terveiset tuolta Muolimalta. Mä olen ensinnäkin älyttömän tyytyväinen siitä näin EU-kriittisenä ihmisenä, että se kehitys, mitä suomalaisessa politiikassa EU:n suhteen pitkään on ollut, eli että mennään liittovaltiota kohti, ei välitetä siitä, että mikä on se Suomen etu, niin tämä on nyt muuttunut tällä hallituskaudella vihdoin. Ja me tehtiin perussuomalaisina todella kova työ Riikka Purran johdolla, että hallitusohjelmaan saatiin käännettyä tämä EU-politiikka toisenlaiseksi. Eli toisin sanoen, Suomen etu tulee ensin, ja me ei olla valmiita myymään meidän itsenäisyyttä, meidän periaatteita, meidän rahoja, vaan sen takia, että me päästäisiin istumaan jossain tietyissä ydinpöydissä, mistä Paavo Lipponen aikanaan puhui. Tämä iso suunnanmuutos tehtiin hallitusohjelmassa 2023. Toinen iso asia on se, että nyt me otetaan vakavasti se, että me ennakkovaikutetaan kaikkiin niihin päätöksiin, mitä EU:n suunnalta on tulossa. Marinin hallitus sai paljon huomautuksia meiltä, kuten muiltakin, siitä, että monet asiat oli jo hyvin pitkällä, jotka oli Suomelle haitallisia, ennen kuin hallitus vasta alkoi vaikuttamaan EU:n suuntaan. Ja nyt me ollaan päätetty neljän puolueen kesken, että me oikeasti otetaan tämä ennakkovaikuttaminen tosissaan, koska sitten kun ne asiat on putkessa ihan loppumetreillä tulossa Suomen eduskuntaan päätettäväksi, niin sen jälkeen niillä on aika vaikea tehdä enää mitään. Se, mitä EU:ssa päätetään, se vaikuttaa massiivisesti suomalaiseen politiikkaan. Me kaikki tiedetään, että eduskuntavaalit on järkyttävän tärkeät vaalit meille suomalaisille. Pystytään hyvin suoraan vaikuttamaan asioihin. Mutta itse asiassa monet asiat, siis EU-politiikan päälinjat, jopa Suomeen vaikuttava maahanmuuttopolitiikka, kuinka paljon ihmisiä tulee Eurooppaan, ilmastopolitiikka, mitkä on meidän esimerkiksi isossa kuvassa hiilineutraalisuustavoitteet ja niin edelleen. Nämä isot kehikot itse asiassa päätetään Euroopan eduskunnassa, eli europarlamentissa, ja sitten kansalliset parlamentit, kuten vaikkapa Suomen eduskunta, sen jälkeen operoi näiden kehikkojen sisällä. Eli jos me halutaan vaikuttaa näihin isoihin linjoihin, jotka koskevat meitä suomalaisia, niin meidän pitää olla hereillä myöskin tuon europarlamentin suhteen. Esimerkkinä viime kaudella siellä keksittiin tämmöinen rahamonsteri, nimeltä EU:n elpymispaketti. Ja Marinin hallitus viime kaudella lähti tähän mukaan tukemaan sitä. Ja me huomattiin, että suomalaisia vedettiin kölin ali jälleen. Meille tuo hintalappu tulee olemaan se 4 miljardia euroa. Ja ennallistamisasetus myöskin 700 miljoonaa euroa vuodessa. Voi olla jopa isompi. Muistatte varmaan, kun perussuomalaiset 4 päivää putkeen puhuu näitäkin paketteja vastaan sen takia, että ne oli Suomelle haitallisia. Mutta niin vaan Marinin Saarikon hallitus valitettavasti niitä edisti. No nyt sitten, kun me ollaan itse hallituksessa, niin me äänestettiin muun muassa myöskin tätä ennallistamisasetusta vastaan, mutta valitettavasti vihreän ministerin johdolta Itävallasta se kääntyi sille puolelle, että tämä ennallistamisasetus meni sitten lopulta läpi. Jälleen nähtiin se, mitä se vihreä politiikka on ja kuinka se tulee olemaan tuhoisaa meille suomalaisille. No toinen asia, mistä ei monesti puhuta niin paljon, mutta mikä vaikuttaa meidän elämään tosi paljon, mitä EU:n suunnalta tulee, niin on tämä sääntely. Moni ei tiedä sitä, että viime EU-kaudella meille tuli oikeastaan meidän suomalaisten niskaan ihan valtava sääntelytsunami. Yli 10 000 erilaista asetusta, direktiiviä, säännöstä meidän niskaan. Ja tämä on sellainen asia, mikä vaikuttaa myöskin suoraan esimerkiksi täällä Kouvolan alueella yritysten toimintaedellytyksiin. Ja nyt tällä kaudella, kun me ollaan perussuomalaisina siellä Euroopan parlamentissa tämmöistä oppositioasetamasta käsiin tekemässä töitä, toisin kuin Suomessa perussuomalaiset on hallituksesta käsiin, pyritään vaikuttamaan siihen, että sääntelyä saadaan laskettua, koska me hukutaan käytännössä sen alle. EU jatkuvasti yrittää levittäytyä semmoisille alueille,
alueelle, missä sen ei pitäisi tehdä sääntelyä, missä sen ei pitäisi päättää meidän puolesta. Koska me halutaan itse, että kansallisvaltiot saa niin paljon kuin vaan mahdollista päättää omista asioistaan, koska me tiedetään, että mikä meille suomalaisille on parasta. Valitettavasti nyt kävi niin, että komission puheenjohtaja Ursula von der Leyen, hänet valittiin nyt jatkokaudelle. Ja se kävi meidänkin ryhmässä tuolla ECR:ssä, eli Euroopan perussuomalaisessa, puhumassa ja tentattiin häntä, että mikä muuttuu tällä kaudella, jos sut pitäisi valita uudelleen johtamaan komissiota. Ja me huomattiin hyvin nopeasti, että hän on hyvin vihreillä arvoilla varustettu, vaikka onkin kokoomustaustainen komission puheenjohtaja. Ja EPP eli Euroopan kansanpuolue, nämä kokoomuspuolueet, ne teki diilin vihreiden kanssa ja varmisti sen, että Ursula von der Leyen valittiin jatkoa. Se tulee tarkoittamaan suomalaisten kannalta hyvin ikäviä asioita. Eli tämä nyky-EUn linja, mikä heillä on ollut, niin EUn osalta se tulee jatkuu. Vaikka Suomen hallituksen linja muuttuu, että me ollaan nyt kriittisempiä EUta kohtaan, niin EU jatkaa tällä sääntely-liittovaltio-vihreän siirtymän linjalla. Ja hän ei saanut tosiaan vakuutettua meitä, että linja muuttuisi, ja sen takia me äänestettiin Ursula von der Leyenia vastaan. Kolmas asia on tietenkin sitten tämä EUn tämän hetken kohtalon kysymys, eli Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan. Oli oikeastaan tässä asiassa kiva huomata, että EU pystyi paremmin toimimaan, mitä me ehkä uskottiin. Tässä asiassa EUsta oli hyötyä, että yhdessä lähdettiin rahoittamaan Ukrainaa, viemään aseita siinä taistelussa, joka itsessä koskettaa myöskin suomalaisia. Mutta valitettavasti tuen taso on ollut liian pieni, eli EU olisi voinut tehdä kyllä enemmän. Eli toisin sanoen me ollaan autettu Ukrainaa selviämään sodassa, mutta ei voittamaan sitä. Ja tämä voittaminen, se on se kynnyskysymys, se on se asia, mihin meidän pitää päästä. Se on se, mikä muuttaa Euroopan turvallisuusjärjestyksen lopulta takaisin. Neljäs asia on tämä EUn siirtolaispaine, mikä tällä hetkellä tulee tuolta Välimeren suunnalta, toki muualtakin pääsessä Välimereltä. Ja jos sitä ei saada torpattua, tätä Ruanda-mallia tai kolmas maa-mallia rakennettua, niin silloin se tarkoittaa, että meillä saattaa olla samantyyppisiä tilanteita edessä, kuten oli 2015-2016, kun Suomen rajoille saakka sieltä Välimereltä ja Lähi-idästä tuli ihmisiä. Ja tässä me ECR:nä, eli Euroopan perussuomalaisina, tullaan pitämään tiukkaa linjaa. Myöskin meidän ministerit tuolla Euroopan pöydissä tulee vaikuttamaan sen eteen, että me saadaan aikaiseksi semmoisia ratkaisuja, että nyt vihdoin torpataan tämä elintason siirtolaisten tuleminen Eurooppaan. Tässä ei ole mitään järkeä, tälle mitään tekemistä turvapaikanhaun kanssa, vaan tämä on ihan puhtaasti vaan ihmisten siirtämistä paremman elintason piiriin. Kaikki ymmärtää, että kun Afrikan väkiluku tästä kolminkertaistuu, niin jos me ei saada torpattua, niin sen jälkeen meillä ei ole enää sellaista Eurooppaa, missä me ollaan totuttu kasvamaan. Meillä on yhteistyö lähtenyt hyvin käyntiin Euroopan parlamentissa muiden pohjoismaisten perussuomalaisesti ajattelevien meppien kanssa. Me ollaan muodostunut tämmöinen yhteistyöryhmä, ja sieltä käsin on ollut helpompi yksittäisenä meppinäkin ajaa Suomen asioita. Eli esimerkiksi me nyt tehtiin aloite Euroopan unionissa, että aletaan rakentamaan EUn rahoilla raja-aitaa Itä-Suomeen, että EU tulee kustantamaan, eli saadaan enemmän vastinetta takaisin meidän omista rahoista. Ja tämä aloite on tällä hetkellä vetämässä, ja laitettiin komissiolle myöskin kirjeet tähän liittyen perään. Eli Suomen etua voidaan kyllä ajaa EU:ssa, mutta tarvitaan semmoisia ihmisiä sinne, jotka on valmiita sitä tekemään. Valitettavasti nämä vanhat valtapuolueet, heillä on ollut intressi se, että päästään korkeille vaikutuspaikoille, isoihin pöytiin, mutta sitten ollaan unohdettu se kansallinen etu. Ja samalla tavalla kuin hallituksesta käsin Suomessa voidaan vaikuttaa Suomen asioihin, me saatiin tosi hyvä eduskuntavaalitulos 2023. Samalla tavalla me voidaan vaikuttaa myöskin koko EU:n suuntaan, mutta siihen tarvitaan sitä, että seuraavissa eurovaaleissa sitten me saadaan enemmän kansallismielisiä, perussuomalaisesti ajattelevia meppejä sisään. Nyt on yksin siellä nämä seuraavat viisi vuotta, toki isossa ECR-ryhmässä, mutta tuun tekemään omalta osaltani kaikkeni, tuun tiedottamaan paljon asioista, jotta 5 vuoden päästä meillä olisi useampi perussuomalainen meppi ja päästään myöskin EU:sta käsin muuttamaan EU:n suuntaa suomalaisten hyväksi. Tässä oli mun terveiset EU-politiikan osalta.